Olga, tervetuloa. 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 Mitä kuuluu? Kiitos, ole hyvä. Okei, kiitos, hyvä. Joo. No, hei, mitä sä näet kuvassa? Mitä näet kuvassa? Kuvassa on valit. Ja kuvassa on paljon ihmiset. Kyllä. Mies tai nainen, viisi ihmiset. Okei. Joo, eli mikä paikka siis? Onko se koulu? Onko koulu? Ei. Ei koulu, se on vaalit. Okei. Joo, äänestyspaikka. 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 Hyvä. Ei ole koulu. Ei ole kauppa. Äänestyspaikka. Joo. Hyvä. Vaalit. Paljon ihmisiä. Joo. Esimerkiksi tämä mies. Kuka se on? Joo. Mies, nainen tai nainen on äänestäjä. Hyvä, tosi hyvä. Kyllä. Äänestäjä. Äänestäjä. Joo. Tämä mies on äänestäjä ja tämä nainen on äänestäjä. Mitä äänestäjä tekee? No, tekee äänestää. Äänestää, kyllä. Äänestää. Tämä sana. Joo. Mies äänestää. Ja nainen, mitä nainen? Puhu. Nainen? Nainen äänestää. Äänestää, joo. Kaikki äänestää, joo. Äänestäjät. Kaikki äänestäjät äänestää, joo. Hyvä. Kyllä. Okei. No entä sitten nämä ihmiset? Nämä ihmiset? Ihmiset on ehdokas. Joo, kyllä, tosi hyvä. Ei ole, tämä ei ole äänestäjä. Ei, ei. Tämä on äänestäjä, kyllä, ja tämä ei. Joo, ehdokas, kiitos, kyllä. Ehdokas. Joo, kuinka monta ehdokasta tässä kuvassa on? Viisi ehdokasta. Hyvä. Viisi ehdokasta. Joo. Viisi ehdokasta. Okei. Kyllä. Eli ketä mä äänestän? Ketä? Ketä mä äänestän? Ketä? Joo. Kenelle mä annan mun äänen? Ketä mä äänestän? Ehkä presidenttiä? Kuka on ehdokas? Esimerkiksi... En president. Ei, okei, okay, ei. Se on... Ehdokas. Se on ehdokas. Joo. Kato, Olga, kato. Jos on presidentin vaali... Presidentin vaali. Mä äänestän presidenttiä. Joo, äänestän esimerkiksi Sauli. Kuka on Suomen presidentti nyt? Sauli Niinistö. Joo. Sauli Niinistö. Hyvä, joo. Joo, mä äänestän Sauli Niinistöä. Joo, kyllä. Mutta voiko ulkomaalainen äänestää presidenttiä Suomessa? Ei. Joo, okei. Missä? Voimme käydä äänestämässä. Missä? Mitkä vaalit?
Ei presidentti. Valit presidentti asun kaksi vuotta. Ei presidentin vaali, ei. Miksi? Koska mä en ole suomalainen. Presidentin vaali, ei. Ei suomalainen, ei valittu presidentti. No niin, kyllä, joo. Mä en ole suomalainen, mä en voi käydä äänestämässä presidenttiä, okei. Mutta kunta, Olga, kuntavaalit. Kuntavaalit. Tämä. Kato, tämä. Kuntavaalit, se on ehdokas? Kyllä, kuntavaalit. Ja tässä on, joo, tässä on ehdokkaita. Joo, ehdokas. Tämä. Joo. Kyllä. Ja tämä on sinulle, sulle, Olga, tämä. Presidentin vaali ei. Kuntavaali. Joo. Valit on kuntavaalit. Kyllä. Kuvassa on valit kuntavaalit. Joo, kyllä. Sä voit äänestää. Äänestää. Sä voit äänestää, joo. Kuntavaaleissa. Hyvä. Joo. Kuinka vanha sä olet, että voit äänestää? Ehkä 15 vuotta. Okei. Onko tämä hyvä? 15 vuotta. Onko hyvä? Joo, onko tämä? Onko hyvä? Ei. Ei. Ei ole hyvä. 18 vuotta, kyllä. Joo. Eli jos sä olet 18 vuotta vanha, mitä sä voit tehdä? Mitä tämä? Tehdä äänestää. Äänestää, tosi hyvä, kyllä. Joo. 18-vuotias voi äänestää jo kuntavaaleissa. Okei, hyvä. Kuinka usein kuntavaalit on tänä Suomessa? Vuonna. Tänä vuonna, kyllä. Tosi hyvä. Joo. Tänä? Tänä vuonna on korona. Joo, korona. Kyllä. Joo. Koronan takia, koska on korona, nyt ei. En tiedä, milloin kuntavaalit on Suomessa. Joo, mutta tänä vuonna kyllä. Joo, tämä. Tänä vuonna. Joo. Joka neljäs vuosi. Joka. Joo. Joka. Neljäs. Kyllä. Vuosi. On kuntavaalit Suomessa. Joo. Joka neljäs vuosi. Okei. Sä voit äänestää, jos sä olet asunut Suomessa kuinka monta vuotta? Olet asunut Suomessa kuinka monta vuotta, että sä voit äänestää kuntavaaleissa? 2 vuotta, 3 vuotta? 4 vuotta. Vuoden. Ei. Anteeksi, asun 2 vuotta. No niin, joo, jos sä olet asunut Suomessa 2 vuotta, kyllä, joo, ei 1 vuosi, ei 1 vuosi, joo, kyllä, olen asunut Suomessa 2 vuotta. Joo, ja sitä yli 3 vuotta, 5 vuotta, kyllä. Mutta 1 vuosi, ei, 1 vuoden, ei tämä. Okei, kyllä, hyvä. Joo. Joo, jos olet asunut Suomessa 2 vuotta, sä voit äänestää kuntavaaleissa. Hyvä, okei. Hyvä, mennään eteenpäin. Hetki pieni. Joo.
Tässä on äänestyspaikka. Äänestyspaikka. Joo. Kuka se on, tämä nainen? Joo, on virkailija. Virkailija, tosi hyvä. Joo, kyllä. Vaali, virkailija. Joo. Joo, vaali, virkailija. Okei, tämä nainen. No, entä tämä mies? Muistatko? Mies on äänestäjä. Tosi hyvä. Äänestäjä, joka äänestää. Joo, äänestäjä. Tosi hyvä. Hei, mikä se on? Onko se joku kirje? Mies, lippu. Kyllä. Äänestyslippu. Joo, hänellä on äänestyslippu. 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 Kyllä. Joo. Äänestyslippu. Joo. Ja mies laittaa äänestyslipun. Mihin? Tämä. Mihin? Tunna. Hyvä. Joo. Tosi hyvä. Vaali. Vaaliturna. Uurna. Joo. Sana. Vaaliturna. Kyllä. Joo. Elikkä tämä. Tämä. Joo. Vaaliurna. Ja äänestyslippu on tämä. Joo. Hyvä. Okei. No entäs tämä? Mikä se on? Kaikki. Se on kaikki. Kaappi vai koppi? Onko se koppi? Äänestyskoppi. Äänestyskoppi. Kyllä. Äänestyskoppi. Mennä eteenpäin. Mennä. Äänestyskoppi. Okei. No niin. Äänestyskoppi. Hyvä. Mä tulen äänestämään, eli vaalipäivänä, hetki pieni, minä kirjoitan, esimerkiksi tänään on vaalipäivä, joo, mä tulen äänestämään, joo. Okei. Okay. Ja minä kirjoitan äänestyslippu. Kyllä. Ja tämä vaalivirkailija kysyy minulta. Joo, se kysyy multa, onks sulla henkkarit? Onko sulla henkkarit? Mä kirjoitan. Onko sulla henkkarit? Mitä henkkarit? Henkkilökortti. Tosi hyvä. Jep. Joo. Kyllä. Henkilökortti, passi, ajokortti. Onko Kela-kortti? Hyvä. Onko Kela-kortti? Ei Kela-kortti. Joo. Ei oleskelulupa. Joo, se ei käy. Ei sovi. Hyvä. Henkkarit. Henkilökortti tai passi tai ajokortti. Joo. Ja mä oon vaalivirkailija ja mä kysyn sinulta, sulta, onko sulla henkkarit? Onko? Onko sulla henkkarit? Joo, minulla on passi. Hyvä, tässä. Joo, tässä. Tosi hyvä. Joo, mulla on passi. Tässä se on. Tosi hyvä. Mulla on passi. Tässä se on. Joo, kiitos. Hyvä. Ja tässä on sulle äänestyslippu. Tässä on sulle äänestyslippu. Joo, kiitos.
sä puhut. Kiitos. Okei. Hyvä. Joo. Ja sä menet mikin. Sulla on Minä menen äänestyskuppiin. Tosi hyvä. Minä kirjoitin äänestyskuppiin. Kyllä. Joo, sä laitat numeron. Numero. Joo. Joo, sun ehdokas. Joo, tämä Pekka on hyvä. Tai tämä Marika on hyvä. Ja sä kirjoitat numeron. Numero 1 tai numero 2. Kyllä. Kyllä. Joo. Okei. Okay. Ja annat äänestyslipun vaalivirkailijalle takaisin. Joo, annat takaisin. Kyllä. Joo. Se leimaa, vaalivirkailija leimaa äänestyslipun. Joo. Ja sä laitat sen vaaliurnan. Kyllä. Ja siinä kaikki. Joo. Hyvä. Hyvä. Ymmärrätkö, Olga? Onko okei? Okay? Tämä. Okei, kiitos. On okei. Okay. No niin. Joo. Hyvä. Menetkö sä äänestämään, kun on kuntavaalit Suomessa tänä vuonna? Minä en. Et mene. Okei. Okay. Joo. Joo, en mene äänestämään. Joo. Hyvä. Sä voit kirjoittaa, että mä voin kirjoittaa, en mene äänestämään. En mene äänestämään. Joo. Kun? Hyvä. Joo. Kun on kuntavaalit. Joo. En mene äänestämään, kun on kuntavaalit. Kyllä. Tai joo, mä menen. Mä menen äänestämään, kun on kuntavaalit. Joo, hyvä. Mä käyn äänestämässä, kun on kuntavaalit. Kyllä, kyllä. Tosi hyvä. Olga, kiitos. Kiitos, että tulit. Kiitos, Ksenia. Oli hyvä tunti meillä. Joo. Noniin. Kiitos, Ksenia. Nähdään. Joo, nähdään. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.